Moi, mä oon täällä taas. Tekemässä vähän jotain videoita tässä kotona. Asun maalla. Asun kirjaimellisesti maalla. Tässä on joku traktoriromu, tässä on pari auraa. Meillä on joku, tämä jostain Valmetin mettäkoneesta. Niitä ei enää valmisteta. Sitten on vähän tiiliä, tonnoinen roska. Pari autoromua, tosta vetä kilvet pois, sitä takia sitä ei enää ajeta. Älkää ikinä ottako näitä kilpiä, koska näitä on niinku Agrimarketin költti. Tämä on tästä lähikunnasta, sinne ei ole enää sen tilalle rakennettiin. Hieno Prisma. Tuo on käynyt hakemassa joka kerta eväät ja ruuat ja joskus vähän juotavaakin. Mä en kahden jälkeen enää kuvaa videoita, koska silloin tulee noita vieraita. Mä keskeytän tän videon pieneksi ajaksi. Noin, jatketaan. Mä kiipesin tämmöiselle pienelle paikalle. Täältä mä oon melkein aina ollut täällä. Täältä näkee aika paljon meidän ympäristöä. Siinä on joku hiihi. Mun puupalikkojakin on parikymmentä. Vähän tiiltä, vähän rompettaa. Tosta on hävinnyt yksi lankun pätkä vaate. Nyt on vähän tämmöstä ja pikkuhetki. Noin. Jatketaan matkaa. Täällä on vähän noita autorommuja, täällä on purettu autoja. Sitten on iso jakatekka. Mä oon siis tämmönen, mä en kerro minkä ikäinen mä oon, mutta mä oon silti alaikäinen. Mä oon niinku, kun on videoita mun iskan tabletilla, kun täällä oli kanava, mutta täällä ei ollut ikinä tehty mitään videoita. Sen takia mä vähän sen kuvailen tänne videoita. Tienais tällekin kanavalle, kun mun iskan kanavalla, mikä on siis meidän tabletissa, siellä on vaan joku 2 videota. Toisella ei ole, yhdellä ei ole nimeä, ei 3 videota. Yhdellä ei ole nimeä, 2 on